Moi kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan Kotikunta-podcastia. Mun nimi on Erja ja tässä podcastissa keskitytään Kuortaneeseen ja nykyisiä entisiä kuntalaisia koskeviin asioihin. Tänään aiheena on jääkiekko ja vieraana on Team Kuortaneen päävalmentaja Juuso Nieminen. Ja hänen kanssaan puhumme, että millaista on valmentaa Team Kuortanetta ja millaiset olosuhteet Kuortaneella on harjoitella ja pelata jääkiekkoa. Tervetuloa kuuntelemaan. Aloitetaan sillä, että jos vähän kertoisit hiukan itsestäsi tähän alkuun, että mistä olet kotoisin ja kuka oot ja tällaista. Joo, Juuso Nieminen ja Etelä-Suomesta Keravalta kotoisin vähän kierräilyt tässä paikkoja ennen kuin Kuortaneesta päädytty, mutta Etelä-Suomesta on kotoisin. Joo. Ja sitten mä oon kysynyt kaikilta tällaisen vähän lämmittelykysymyksen, että jos voisit kuvailla Kuortanetta 3 sanalla, niin mitä tulisi ekana mieleen? No varmaan pakko tarttua tuohon, minkä kokoinen paikkakunta tämä on, että aika kompakti varmaan yksi semmoinen sana, että kaikki on tosi lähellä, mutta kuitenkin niin kuin löytyy niin kuin moneen tarpeeseen kaikenlaista, että se on varmasti yksi, totta kai niin kuin semmoinen aika rauhallinen paikka ja pitkäjänteisesti tehdään hommia ja sitten niin kuin ilman muuta niin kuin Kuortane, kun mainitaan, niin totta kai pitää mainita se myös sporttinen. Että urheilupaikat on kyllä niin kuin kunnossa, että on niin sitten minkä ikäinen tai minkä tasoinen tahansa, niin aina kyllä löytyy varmasti niin kuin olosuhdetta sitten tehdä sitä liikuntaa tai urheilua. Ja miten sä oot päätynyt tähän sun nykyiseen työhös? No, hetkinen, mitäs mä nyt oon tässä ollut kolmisen vuotta, niin siitä on reilu 3 vuotta, kun edellisessä työpaikassa oli ja sitten silloinen naisten maajoukkueen päävalmentaja sitten kysyi vähän, minkälaisia tavoitteita ja ideoita on tulevaisuuteen ja tämmöisiä. Ja sitten hän ehdotti, että oli tämmöinen homma tulossa niin kuin auki hakuun ja mitä mä olisin niin kuin mieltä tästä. Ja sitten se oikeastaan niin kuin sitä kautta olin niin kuin saman tien niin kuin kohtalaisen kiinnostunut siitä tai tästä hommasta. Ja sitten sitä kautta se oikeastaan lähti ja ei siinä se mitään sen kummallisempaa. No ootko aina halunnut työskennellä jääkiekon parissa tai valmentajana vai oliko jotakin muita urahaaveita nuorempana? No siis totta kai niin kuin pienempänä on ollut vähän kaiken näköistä, mutta ehkä saako sitten siinä oma pelaaja loppu ja sitten oli kuitenkin niin kuin kiinnostunut toimimaan niin kuin liikunnan ja urheilun parissa ja silloin niin alkoi pikkuhiljaa hahmottua sit opiskeluiden kautta, että haluaa sitä valmennushommaa tehdä. Ja sitten siinä oikeastaan niin kuin ehkä oli vielä, sit, niin kuin, että mitähän lajia mä niin kuin haluaisin. Siinä oli paljon niin kuin erilaisia opiskeluaikana. Mä osittain kävin valmentaa tai ohjaamassa niin kuin, sitten niin kuin laskettelua tai alppihiihtoa. Sitten kävin välillä niin kuin jeesaamassa golfkentällä opettamassa mutta ehkä kuitenkin sit se oma lajitausta vei sit sinne jääkiekkoon, että eniten koki, että on niinku tähän intohimoa ja ammattitaitoa ja pystyy niinku oppimaan lisää, niin ehkä tämä sitten silloin valikoitu kuitenkin sit siinä kohtaa. No miten kuvailisit, että millaiset olosuhteet Kuortaneella on pelata ja harjoitella? No todella loistavat, että niinku, en mä tiedä mikä asia tässä voisi niinku olla paremmin, että me niinku, tai tavallaan olisi mitään tarvetta olla asiat paremmin. Meillä on tosi hyvä jäähalli niin kuin harjoitteluolosuhteisiin, loistavat tilat niin kuin pelaajilla ja valmennuksella ja sitten oheisharjoittelu on huippuolosuhteet tuossa niin urheiluhallin vieressä sitten siihen, niin kuin mitä aikaisemmin sanoin, että sillä, niin kuin kaikki paikat on tosi lähellä ja kuitenkin semmoista rauhallista, että tuolla on niin kuin tilaa tehdä aina niin kuin kaikkea ja sitten ympäristö muutenkin niin kuin hengittää sitä urheilua, nuoria urheilijoita on muissakin lajeissa tosi paljon, niin en mä tiedä, haluaisinko mä, että mikään asia olisi edes eri tavalla tai paremmin. Mikä on sun mielestä tässä työssä kaikista parasta? Ehkä se, että tosi vaikka on tietyllä tapaa samanlaisia päiviä, mutta et kuitenkin sitten ne on kuitenkin erilaisia ihmisiä kohtaa pelaajat pysyy tässä kuitenkin pääpiirteittäin samanlaisena, että heillä on erilaisia päiviä, erilaisia tarpeita ja kuitenkin semmoista tietyllä tapaa
asiakaslähtöistä toimintaa ja ehkä se on niin kuin kuitenkin se paras, että ei tunne olevansa sen niin kuin tekevänsä joka päivä samanlaista työtä, niin se varmasti on se. No, no entä kaikista haastavinta? Mm, toi onkin vaikea kysymys. En mä tiedä, onko se niinku haastavaa, ehkä niinku mitä, toki niinku välillä on aika yksinäisiä sillä niinku ammatillisessa myös niinku sillä yksinäisiä päiviä, että kaipaa se ehkä semmoista, että joku vähän tulee tsekkaa vierasta tai pystyy juttelemaan, että miten niinku näkee erilaisia juttuja. Et en mä tiedä, onko se niinku haaste, mutta semmoinen, niinku, mitä ehkä välillä toisinaan toivois myöskin sit ehkä vähän lisää. Joo, no sanoitkin, että päivät vaihtelee aika paljon, mutta osaatko yhtään kuvailla, että millainen olisi niin kuin tavallinen työpäivä suurin piirtein? Mm, tavallinen työpäivän määritelmä ei sovi kyllä niin kuin meikäläisen työnkuvaan silleen kauhean hyvin, mutta ehkä pitää niin kuin mennä, tällä hetkellä ei ole semmoisia tavallisia työpäiviä, kun ei ole Mm, pelikausi kesken ja näin, mutta ehkä pitää mennä tuonne pelikauteen, niin aamuharjoitukset on niin kuin ihan normaali rutiini ja sitten iltaharjoitukset on normaali rutiini sitten niin kuin iltapäivällä, kun tytöt tulee koulusta takaisin. Mutta sitten siinä välissä on niinku pelaajapalavereita, videoiden katsomista, reenien suunnittelua pienemmässä tai isommassa mittakaavassa. Että semmoinen se varmasti on se, tai jotakin muita palavereja niin kuin, asiantuntijaryhmien tai fysiikkakoutsien tai tämmöisten kanssa. Et kyllä se niin kuin, se väli menee pitkälti niin kuin sit siinä, että joko itse tutkii sitä peliä ja mitä haluaa niin kuin viedä viestiä sitten joukkueelle, tai sitten siinä on niin kuin ihan henkkoht palavereja sit pelaajien tai tämän muun vaan valmennusryhmän kanssa. Et se on varmaan se normaali päivä ja sitten on tietysti niin kuin pelipäivät vähän spesiaalimpia sitten, mitkä on tietyllä tapaa normaaleja, tietysti niitä on paljon vähemmän. joo. Osaatko yhtään sanoa, että millaisena sä niin kuin näkisit Team Kuortanen tulevaisuuden? Onko se sun mielestä niin kuin lupaava vai millainen? No nythän tietysti niin kuin vähän hommat muuttuu, että tuo jääkiekkoittelu kun tuosta siirtyy niin kuin taustalta pois, niin tietysti niin kuin on kysymysmerkkejä ilmassa, että miten homma lähtee niin kuin liikkeelle, mutta että kyllä mä oon niin kuin itse tosi vakuuttunut siitä, että me pystytään jatkaa samalla lailla uuden toimijan alla kuitenkin sitä toimintaa ja tosi tärkeä vuosi on niin kuin tämä tuleva, tai kausi on tämä tuleva kausi siitä, että miten homma lähtee liikkeelle ja siihen on tietysti niin myöskin panostettu, että me saadaan homma saman tien niin kuin jatkumaan niin kuin se on tähänkin asti ja sit sitä kautta niin kuin en usko, että se tulevaisuus on niin kuin yhtään huono. Joo. Öö, millainen sun mielestä niin kuin Aurora-liigan taso on? Ja sitten jos sä voisit päättää itse, niin haluaisitko tehdä siihen jotakin muutoksia? Ei mun mielestä mitään muutoksia, mitään isompaa tarvetta. Mm. Tuossa on nyt Kalpa tippu ikävä kyllä pois tuosta sarjasta ja ensi kausi mennään todennäköisesti 8 joukkueella ja niin päin pois, mutta että ehkä isoin haaste on se, että meillä on tosi paljon niin kuin eri tasoisia joukkueita siinä sarjassa ja vaikka sitä tavallaan yksi joukkue se tippunut, mä uskon, että ne haasteet on ihan samanlaiset niin kuin ensi kaudella sinällään. Että tosi paljon nuoria pelaajia, sitten on niin sanotusti prime-iässä olevia pelaajia, jotka tasoltaan kuitenkin sit niin kuin tosi paljon kovempia ja se on niin kuin ehkä se haaste, että en mä tiedä mitä tälleen nopealla aikataululla on niin kuin silloin tehtävissä sille asialle, mutta että tasoerot on niin kuin yksittäisten joukkueiden välillä kyllä niin kuin isot, mutta ei se, mä en näe sitä niin kuin ratkaisuna, että me ruvetaan niin kuin tolkuttomasti vähentää sitä joukkueen määrää, että sitten tuo niin kuin samat joukkueet pelaa viikonlopussa toiseen Mm. keskenään, niin siinäkään ei oikein ole sit kyllä niin kuin mieltä, että Joo. Naisten jääkiekosta, kun yleensä puhutaan mediassa, niin nyt esim. Olympialaisten jälkeen on puhuttu paljon siitä, että on niinku mennyt vähän niin kuin alamäkeen, niin jos sä olisit vaikka Suomen maajoukkueen päävalmentaja, niin mitä tekisit, että päästäisiin taas niin kuin mitallikantaa, jos tulisi jotain mieleen? No ehkä se suurin, ei siis hyvin vähän on niin kuin tehtävissä Mm. tietysti niin kuin naisten maajoukkueen päässä. Siellä pelaajat on niin kuin tietyn tasoisia ja suurin osa ei pelaa edes Suomessa enää.
ja Mm. saa pelata ulkomailla. Mutta ehkä se niin kuin, mihin pitäisi keskittyä on siellä niin kuin juniorilla tai lapsia junioripäässä, että me pystytään sitä jollakin aikavälillä myöskin niin kuin sit korjaamaan sitä tilannetta, että saada lisää lapsia niin kuin harrastuksen pariin ja tykkäämään jääkiekosta ja saada pidettyä heitä kiinni ja niin kuin vietyä eteenpäin ja sitten siellä niin kuin 2, 3, 14 ikävuoden kieppeillä, että he niin kuin oikeasti saa laadukasta valmennusta ja silloin löytää sitä niin kuin intohimoa, rakkautta siihen lajiin ja sitä kautta niin kuin kohti juniorimaajoukkueita. Toi on hirveän yleistä, että me erotetaan naisleijonat siitä kontekstista, koska se Mm. on kuitenkin se on seurausta aina niin kuin siitä, mitä on niin kuin tapahtunut siinä putkessa ennen sitä. Että Joo. Tuleeko sulla vapaa-ajalla seurattua paljon urheilua? no, kieltämättä, mutta et niin kuin jääkiekkoa kuitenkin silloin kohtalaisen vähän. Joo. Ei ole semmoinen, että töissä tulee tehtyä kyllä niin kuin jääkiekon parissa tietysti asioita ja jonkun verran tietysti tulee seurattua sit niin kuin, mutta en ole semmoinen niin kuin jääkiekkofani, mitä nyt tuossa kun MM-kisat on käynnissä, niin siellä Mm. katsomassa näkyy. Et ehkä se urheilu, mitä sit itse seuraa, niin tykkää käydä sit niin kuin katsomassa paikallistasolla vaikka pesäpalloa tai salibändiä tai lentopalloa tai koripalloa tai mitä niin kuin sillä lailla, Mm. että kiinnostunut niistä tapahtumista myöskin, mitä urheilu tarjoaa. Ja sitten sohvan nurkassa sitten niin kuin tulee katsottua sitten ehkä enemmän jotakin golfia tai snookeria ja tämmöisiä, mitkä on taas niin sit ihan eri perspektiivistä on tosi mielenkiintoisia. Mm. Onko sulla jotakin tavoitteita tai unelmia sun uralle, jota et ole vielä saavuttanut? No ei oikeastaan, että mä en hirveästi ole semmoisia ikinä niin kuin jaksanut ressaa ja tavallaan asettaa semmoisia, niin kuin, että mun pitää jossakin olla jonkun vuoden päästä että ehkä niin kuin pyrkinyt vaan niin kuin tekemään asiat mahdollisimman hyvin tai niin hyvin kuin osaa ja kehittää itseään siinä samassa ja elää päivä kerrallaan ja katsoa, mitä sitten niin kuin tulevaisuus tuo tullessaan ja ehkä niin kuin ottaa sitten itselleen niin kuin sillä palkintona sen, että jos asiat tekee hyvin niin ehkä sen sitten joku huomaa ja uusia työpaikkoja syntyy, mutta mä oon nauttinut siitä, että mä saan olla nyt tässä saanut olla jo monta vuotta ja tehdä tätä hommaa ja katsotaan mitä sit ikinä tulevaisuus joskus tuo tullessaan. Niin, ei ole ollut koskaan sillä, että haluaisit ehdottomasti vaikka Pohjois-Amerikkaan mennä valmentamaan tai mitä sellaista. No ei ole oikeastaan että en niin vaikea siis. Niin, Ei missään nimessä, mutta semmoiset, että mulla on joku tietty tähtä, että mä haluan olla mm, joskus siellä, niin ei missään nimessä. joo. Jos tätä kuuntelee joku semmoinen aloitteleva jääkiekkoilija, joka unelmoisi niin kuin ammattilaisena tai puolammattilaisena pelaamisesta, niin olisiko sulle jotain vinkkejä antaa? No varmasti aloitteleville, että niin kuin mä tuossa äsken se Mm. naismaajoukkueen asian kanssa puhuin, että pyrkii löytää siitä jääkiekosta semmoisen asian, että se on niin kuin, se lapsi tykkää siitä ja se on innoissaan siitä ja tavallaan sitten niin kuin edetä se edellä aina siinä asiasta, ihan sama mikä asia se kenellekin on, niin edetä se edelle, että tykkää ja innostuu siitä asiasta ja haluaa tehdä sitä lisää ja sitten jos se ei siitä tunnu, niin sitten se varmasti joku toinen asia voi olla sitten se niin kuin, mistä se into löytyy, mutta et ei niin kuin, väkisin näistä asioista ei niin kuin Mm. ammattilaisuutta tule kenellekään, on se ala tai laji mikä tahansa. Joo. No tässä olikin mun kaikki kysymykset, mutta tosi kiva, kun suostuit vieraaksi. Oli mukava jutella. Jees, kiitoksia sinulle. Kiitos. Kiitos, kun kuuntelit tämän jakson. Jos mieleen herää jotain ajatuksia tai haluat jättää toiveita tuleviin jaksoihin, niin jaksokuvauksesta löytyy linkki palautelomakkeeseen. Seuraavaan kertaan.